Keitele ulkoilualueiden hoitaja Seppo Stranius. Me ollaan täällä Lossisaaressa nyt. Mitäs tänne on tarkoitus rakentaa? No, kävelyreittiä rakennetaan 1,6 kilometriä, eli kaivetaan kaivinkoneella kunta pois, ajetaan noin 15 senttiä mursketta, noin 3 metriä leveälti, että sopii pyörätuolilla, lastenvaunuilla kulkemaan ihan hyvästi. Sitten rakennetaan, niin kuin tämä laavu on tehty tänä keväänä tai kevättalvella, tehty tähän toiseen päähän, tehdään toinen laavu tai tekee matkailuyrittäjä, Hartikaisen Erkki rakennuttaa sinne. Sitten uimaranta tuohon entisen lossin viereen, siihen laituri ja tuo hyppylaituri myös, torni, jos valtuusto antaa rahat. Sitten kymmenpaikkainen venelaituri tuonne huoltoaseman alapuolelle ja pitäisi olla toukokuun loppuun mennessä valmiina. Puustoa harvennetaan, että tulee ihan semmoinen puistomainen. Sitten frisbee-golfrata saadaan tuohon tenniskentän ympäristöön, 9 golfin korinen rata. Kelle kaikille se on sitten tarkoitettu? Tarkoitettu ihan kaikille, kuntalaisille, omille sekä niille matkailijoille, ketä tässä sattuu liikkumaan. Te käyttämään pystyy kuka vaan. Minkälainen kustannusarvio tässä on? Kaikkiaan 300 000, mihinkä 150 000 on EU-rahaa ja 150 000 kunnan oma rahaa. Ja siihen hintaan rahaan kuuluu tuo kevyen liikenteen alikulkusillan rakentaminen.